Moi! Tänään avataan lippoksia. Mä oon varustautunut hyvin vaaleanpunaisesti, koska tämä on lokakuun lippoks. Ja se tarkoittaa sitä, että täällä on kuulemma kaikenlaisia ihania lokakuu- ja Breast Cancer Awareness Week-juttuja, eli vaaleanpunaista tunnelmaa. Miksi mulla ei ole isompia saksia? Okei. Sitten. Joo, täällä ollaan niin vaaleanpunaisena ja nättinä, kuten myös sisällä. Katsotaan nopsasti. Roosa on supernaisen väri. Kyllä, eli rintasyöpä koskettaa meistä jokaista, joka omakohtaisesti tai läheisten kautta. Siksi lokakuun väri on roosa. Ja myös lippoks on nähtävästi lahjoittanut euron jokaisesta boksista roosanauhakeräykseen. Ihanaa. Okei, sitten avataanpa sinut. Mitä kivaa täällä on. Okei, oi. Ensimmäinen on Swarovskilta. Tää on Hair Therapy tosta Bonacuren lainista. Ja tää on Oil Miracle Rose Oil Hair and Scalp Treatment. Kyllä, kiitos. Kuulostaa tosi hyvältä. Ja sitten täällä on tämä ihana. Mä sainkin tän jo valmiiksi, joten mä voisin ehkä antaa tämän jollekin muulle, mutta en mä ehkä anna, koska se oli niin ihana, niin mä voin käyttää sitä pitkänkin aikaa. Siis tää oli tosiaan se, mitä te olette nähnyt, mulla ei ole nyt sitä kynsissä, mutta te olette nähnyt mun esimerkiksi Instagramissa paljon kuvia. Kuvia tästä kaverista. Mä näytän nämä kaikki sitten lopussa vähän tarkemmin. Oi, täällä on lisää. Eli Swarovskin Bonacuren Hair Therapy, eli tää on sitten se shampoo, jossa on ruusuöljyä. Ja tää on sitten kaverina nähtävästi tämän kanssa. Sitten, mikäs kaveri sinä olet? Vaaleanpunainen. Eli Swarovskin, tääkin on Swarovskin Osis-linjastosta. Ja tää on Clamination. You know. Glam, domination, glamination, get it? Elikkä tää on vahvaa, kiiltävää hiuskiinnettä, hiussuihkettä. Sitten meidän vikakaveri. Mä leikin kyllä sen enempää. Oliks mulla? Nyt oli jossain. Elikkä sitten on, Visibly Clear ja Pink Grapefruit, mikä on tosi ihana, mä tykkään siitä kovasti, mä oon sitä käyttänyt aikaisemmin. Ja tää on öljytön kosteusvoide. Hyvä. Mulla on kosteusvoiteita aika hurjanlaisesti tällä hetkellä, joten sinä kaveri, katsotaan mitä mä sinulla teen. Okei, mutta jos te kuulette muuten jotain kummallista ääntä, niin toi mun tietokone tossa yrittää oman henkensä uhalla niin renderoida mun videota teille. Okei, ja tää on MicroClean-teknologiaa. Katsotaan sitten pikkasen, että mitä näistä kustakin sanotaan. Kattokaa, miten ihanan pinkkejä nämä on kaikki. Pinkki vallankumous, mikä sopii mulle erittäin hyvin. Okei, otetaan sieltä ensimmäisenä tää Osis. Osis Clamination, voimakas kiiltokiinne, kiiltoa, kampauksiin. Siis pitoa ja kiiltoa jättää hiukset sametin pehmeiksi ja helposti käsiteltäviksi. Ja tää on about 12 euroa per jutska. Siinä on pakko olla samassa rivissä näiden kanssa. Kokeillaan. Mä kuulin ääntä. Ja mä haistan sen.
mutta vain te pystytte näkemään sen. Eihän se pahalle. Siinä on semmoinen hyvin retro hiuskiinteen tuoksu. Tuoksuu oikeastaan ihan hyvälle. Tuoksuu lapsuudelle. Ja sitten otetaan tämä. Elikkä tää on tosiaan sitä Lumenen roosanauha syöpäsäätiötä varten tehtyä. Tehtyä tuota roosaa nauhakynsilakkaa. Ja siis tämähän on erittäin ihana. Tää kuivuu. Mä tykkäsin lähempää. Tämä kaverihan kuivuu semmoseksi huurteiseksi, melkeinpä mattapintaiseksi, mutta sitten siellä on kuitenkin semmoinen ihana hiekkapaperiefekti tässä kaverissa, eli ihan ehdottomasti suosittelen tämän ostamaan. Ei pelkästään siksi, että tää on näitä syöpäsäätiölle, annetaan tästä rahaa, vaan tää on lakkana ihan ihana. Tästä täällä oli ihana nimi. Mä en tiennytkään, että tää on tän niminen. Elikkä tää on Lumenen Arctic Sand -kynsilakka, jossa on hiekkaisen karhea matta-efekti. Arctic Sand. Arctic Sand. Ihana. Ja tää on 17 euroa, mutta ennen kuin te sanotte, että 17 euroa Lumenen kynsilakasta, niin tää on kampanjapakkaus ja siinä on mukana se himoittu Lumenen CC-voide sekä tämä. Mä oon sitä käyttänyt varmaan 3 kertaa niinku peräkanaan, että aina vain uusi kerros, kun se näyttää niin nätiltä. Okei, otetaan sitten nämä 2 kaveria. Mä näytän teille pikkasen lähempää. Elikkä näissä on ruusuöljyä. Villi ruusuöljyä. Ja tämä monipuolinen öljy rauhoittaa ja ravitsee hiuksia ja hiuspohjaa. Ja sitten shampoo tekee tietysti sitä samaa. Eli tämä shampoo on tosiaan hiuksille ja hiuspohjalle. Samoin kuin tämä öljykin. Katsotaas. Oi, miten söpö pikkupullo. Mä rakastan pieniä söpöjä juttuja. Haistetaan, miltä tämä kaveri tuoksuu. Oi. Hyvänen aika, tämä tuoksuu ihanalle. Oi. Tiedättekö, kun kävelee ruusupuskien ohitse niiden pinkkien ja punasten ja on oikein niin kuin lämmin päivä ja sitten tulee semmoinen lämmin tuuli ja se tuo sen miten se ruusujen tuoksun, tiedäksä, lasten kasvoja, niin tää tuoksuu juuri samalle. Hyvä luoja, mä olen jo nyt ihan täysin koukussa. Mun on pakko saada tätä lisää, vaikka en ole sitä käyttänyt vielä ollenkaan. Mun on pakko. Oikeesti siis niin ihana. Just semmonen niinku ruusupuskien, villiruusujen tuoksu, niinku se sanoi tuossa lapussakin. Joo. Elikkä voidaan käyttää hiuspohjan hierontaan ennen shampoopesua kosteisiin hiuksiin ennen föönausta tai kuivien hiusten viimeistelyyn. Ja tää on 20 100 ml ja tässä on 5 ml. Elikkä se on iso pullo kyllä. Mä ihan ehdottomasti ostan sitä lisää. Kukaan ei voi pysäyttää minua, paitsi palkanlaskijat. Okei. Oi, ja tää tuoksuu samalle. Kyllä. Katsotaas, minkä näköinen sä olet, jos sut laitetaan tähän. Oi, okei. Gotcha. Elikkä tämä kaveri on tommosta läpinäkyvää, tietysti. No melkein tietysti, jotkut on kyllä ihan maitamaisiakin, mutta yleensä läpinäkyvää kaveria ja on. Mä nyt tietty haistan sitä samaa tuoksua, mitä haistoa aikaisemmin. Mä pöin tämän mun lahkeeseen, koska nää housut on joka tapauksessa menossa pesuun. Tässä vaiheessa te sanotte, toi on kummallinen tyyppi. Kuka pistää shampoota housun lahkeisiin? This guy. Okay. Vaihdetaan kättä, koska tää tuoksuu ihan ihanille ruusuille. Ja nyt sitten katsotaan tätä Visibly Clearin Pink
grapefruit, eli pinkin greippihedelmän. Mutta mä näytän vähän lähempää teille. Eli tämä on ihoa pehmentävä, kosteuttava kosteusvoide. Ehkäisee epäpuhtauksien syntymistä ja tekee ihosta raikkaan ja sileän tuntuisen. Tuote sisältää aloe veraa, kamomilla uutetta ja se sopii käytettäväksi kasvoille ja kauloille. Montako kaulaa teillä on? Aamuin illoin sopii myös meikin alle. Ja tässä on raikas verikreipin tuoksu, joka virkistää mieltä. Tätä saa kaiken maailman kaupoista. Ja tää on 8,5 euroa about 50 millin, eli tämän kokoisen pötkelön. Niin saa sillä hinnalla. Hei, tästä on mun mielestä. Tämä oli tässä. Ihana vaaleanpunainen pakkaus, paketti. Ja mä luulen, että nyt mä sanon teille heipat. Jee! Yeah. Oliks tää oikeesti sellainen, että mun ei tarvi editoida tätä videoa ollenkaan? Halleluja! Ei tässä varmaan niin käy. Okei. Mutta hei, tuuthan pitää yhteyttä mukaan somessa tässä videoiden välillä. Mä oon ihan siellä Instassa kaikista eniten, Twitterissä, Facebookissa, Kiksissä, Snapchatissa, Google Plusissa, joka puolella, missä on sosiaalista mediaa, niin mä melko varmasti olen siellä. Mutta tää video loppuu nyt tähän. Hyvää lokakuun loppua, hyvää Halloweenia. Toivottavasti mä en liian myöhään ilmoittele Halloweenia teille. Mutta muistakaa, että vaikka lokakuu on rintasyöpäsäätiön ja muiden tämmönen kuukausi, niin se ei tarkoita, etteikö me voitais aina lahjoittaa rahaa hyville hyväntekeväisyysjärjestöille sekä hyvälle asialle. Ja jos et pysty niin kuin rahaa lahjoittamaan, niin lahjoita aikaa, vie sanomaa eteenpäin, tee jotain mitä sä pystyt, koska kaikkien meidän panos on kuitenkin tärkeä. Okei, se siitä. Nähdään ensi videossa. Moi moi!